tulla mun kanavalleni taas. Viime viikolla mä en julkaissut videoa, koska mä olin oikeesti... Viime viikolla mä olin tosi väsynyt edellisviikon lopun. Mä en ole nukkunut ollenkaan hyvin ja sit mä sairastuin vähän flunssaankin. Niin tota... Sen takia nyt sitten viime viikolla ei tullut video. Mutta nyt voin jo vähän paremmin ja flunssakin alkaa jo aika paljon helpottaa. Mut joo. Mut kuitenkin, yes, eli tänään mä vähän aion kertoa itsestäni, että kuka minä olen. Eli siis juu, mä oon Helina ja mä oon 39-vuotias ja mä oon kotoisin Ikaalisista. Ja tota, Ikaalisista mä muutin Tampereelle 2007 vuonna, kun mä menin talouskouluun ja mä asuin siellä about semmoset... vähän alle 12 vuotta. Ja tota, mä tein, on siis tehnyt päin Tampereella päiväkotisijaisuuksia. Päiväkotisijaisuuksia, kun lastenhoitajaisuuksia päiväkodessa. Ja tota... Mä itse asiassa luin Iltalehdestä sellaisen artikkelin varhaiskasvatuksesta, mutta tota, mä en aio puhua mun työstä näillä videoilla ollenkaan, koska tää on mun harrastus ja mun mielestä niin kun, ja vapaa-aikaa, niin vapaa-aika ja työ on mulla näin. Oi, sori. Ja tota, eli mä en aio puhua varhaiskasvatuksesta mun työstä ollenkaan näillä videoilla. Ja tota, mä tykkään tosi paljon mun työstä, mä tykkään mennä töihin, ei siinä mitään, mulla on kiva mennä töihin, mulla on kiva fiilis olla siellä, mulla on ihan ne työkaverit ja siellä on hyvä ilmapiiri ja se on hyvä olla, että siis voin sanoa siis tällä tavalla omasta työstäni, mutta siihen se jää enemmän kerran. Yes. Ja tota, mut joo, eli siis mä muutin Tampereelta tänne Jyväskylään 2019 keväällä, koska mä en vaan saanut vakipaikkaa Tampereelta, niin tota, sit mä olen täältä ja mä sain sen. Ja mä olen ollut erittäin iloinen tästä asiasta. Mä olen asunut täällä Jyväskylässä kohta 1,5 vuotta. Ja mä oon tykännyt täällä asua ihan hirveästi. Tää on niin kauhean suuri kaupunki, tai just hyvä kaupunki mulle. Mä en tykkää ihan keskustassa asua, koska se on sitten liikaa sitä hälinää, mutta siis silleen kuitenkin on kiva asua niin kaupungissa. Mutta jos voidaan ainakin miettiä, niin mun oikea unelmahan olisi se, että mä saisin joskus asua maalla. Se olisi vähän kivaa, että sä asua jossain tuolla maalla, mutta tota, katsotaan, jos se joskus toteutuu se toive. Mutta joo, nyt mä oon ihan tyytyväinen samaan tässä, missä mä oon. Tää on kiva kämppä. Ja tota, tää kämppäkin, kun mä sain tän kämpän, niin mä olin tosi onnekas, koska kun mä sain tietää, että mä saan pakipaikan, mä olin 2 kuukautta aikaa, mutta Jyväskylä ei saada kämppä täältä. Ja mä sain. Ja mä oon tosi kiitollinen mun yhdelle työkaverille. Ja tota... Mitäs mulle mä kertoisin? Sanoinko mä, että mä oon 39 päin, mä sanoin, en muista. Ja ensi vuonna pitäisi sitten viettää 40-vuotiaita ja niitä mä oon hirveästi tässä välillä vähän. No nyt mä en ole kaasti miettinyt niitä, mutta tota, niitä olen jo vähän suunnitellut, minkälaiset niistä tulee. Niistä tulee oikein kunnon kekkerit. Joo, mutta siitä sitten myöhemmin ensi vuoden puolella. Mut joo. Mut tosiaan, ja tota... Ja sitten vähän niin kuin minusta, kuka minä olen. Minä olen nauravainen ihminen, mä nauran paljon. Mun mielestä nauraminen on maailman paras asia. Se vie multa pois välillä jopa ihan stressiä, jos mä stressaan jostain asiasta. Ja mulla on ollut vähän huono viikko ja tälleen näin, niin sit mä nauran. Ja se helpottaa mun oloa ihan hirveästi. Koska nauraminen on oikeesti niinku yksi parhaimmista asioista maailmassa. Nauraminen on kivaa. Mä saan naurukohtauksia todella usein ja ne saattaa kestää tosi kauankin aikaa. Ja tota, nauraminen on itse asiassa yksi mun luonteen merkki. Että se missä kuuluu paljon nauraa, niin tietää siitä, että Helina on siellä. Ja tota, mä oon semmonen aika... Mitähän mä sanoisin nyt tästä, niin minkälainen mä oon? Toisaalta mulla on aika herkkä luonne.
semmoinen kiltti luonne, mutta sitten taas toisaalta mä osaan olla vähän semmoinen ehkä aika napakkakin ja kylmä, tai ehkä ei ehkä kylmä, mutta vähän semmoinen niin kuin, mä en nykyään itse kauhean helposti, että tota, se ei tule kauhean helposti, mutta oikeasti itku. Ja jos se meinaa tulla, niin mä välttämättä en halua, että kaikki näkee sitä. Mä oon semmonen. Mä niin kun en ehkä näytä tunteita niin sillä tavalla hirveän helposti, mutta tietyt elämäntilanteet tietysti muuttavat ihmistä tosi paljon. Mutta se siitä sitten. Ja tota, mä oon semmonen, osaan olla myös jääräpää ja tuittupää ja ärsyttävä ja mitä kaikkea näitä onkaan. Jokaisella ihmisellä on meidän omat luonteen piirteet ja kaikki ei oo kivoja, mutta tota, mutta mehän ollaan vaan ihmisiä. Ja vitsin lausutaan. Mä luuntaan oikeesti täältä, mitä mä oon tänne kirjoittanut. Mä en muista. Mä en osaa kertoa itsestäni, niin mä oon jotain niin mä kirjoittanut. No ei vaan. Mut joo kuitenkin, kaikista tärkeintä maailmassa mulle on siis mun kissa. Esimerkiksi mun kissa on mulle tosi tärkeä. Se on 3-vuotias, se täyttää 4 vuotta ensimmäisenä. Ja tota noin, niin nyt se nuolee mun sormea. Ja tota, mulla on ollut aikaisemmin menneen nukkua yksi kissa, semmoinen harmaasininen poikakissa. Mutta hän on kissojen taivaassa. Ja tota, ikävähän mulla häntä välillä on. Mutta sitten minun iloa tuo elämään tämä minun nuppukissani, joka nyt ei tule tänne päin, että se näkyy teillä. Mutta olette varmaan sitä välillä vähän nähnyt mun videoilla. Ja tota, nuppu. Miten nuppu on tullut mun elämään? Mun nuppu on tullut mun elämään sillä tavalla, että kun mun edellinen kissa kuoli, niin mä ajattelin, että mä en oikeasti aio hankkia niin kuin toista kissaa niin kuin mitkään aikaa. Nyt mä oon niin ilman kissaa. Mä elän nyt ilman kissaa, että ei kissaa. Ja tota, sitten kävi silleen, että mä kävin yllätysvierailla mun pikkuserkun luona ja sitten kun mä olin siellä, niin siellä oli 2 kissanpentua ja mä rakastin tuohon mun mustaan kissaan ihan hirveästi. Ja tota, sitten mun pikkuserkku sanoi mulle, että no niin siitä Helinalle kissa. Niin 2,5 viikkoa sen jälkeen, niin minä hain tuon kissan. Kun mä lopasin mennä hoitaa mun siskon lapsia, niin eihän mä tietenkään voinut ottaa tuon mun kissaa mukaan. Niin mä hoidin mun siskon lapsia 2 viikkoa ja sitten se oli itse asiassa 13. perjantai, kun minun kyydissä on mustakissa ja minä ajan kotiin. Kuulostaa tosi hyvältä. Mut anyways, mutta kaikki meni hyvin. Mulla ei ollut oikeesti minkäänlaista niinku epäonnea se, että mulla on mustakissa. Kun musta se kissa sai ajatella, että se tuo epäonnea, mut se ei kyllä tuonut mulle niinku epäonnea. Mä oon oikeesti saanut fakipaikan, kun mä oon saanut mustakissan. Niin en nyt kauheasti koe niinku epäonnea tuon mun muruni kanssa. Nuppo on semmonen ihana, se on aika arka ja ujo ja tämmönen näin. Mutta sitten ujo ja arka. Ja tota, se ei tykkää hirveästi siitä, jos mun luokse tulee hirveästi ihmisiä, niin se ei oikeasti tykkää isosta laumasta ihmisiä. Se on sille ihan niin kuin, ei kiitos. Olen huomannut, että kun mä tuun yksin kotiin, niin se odottaa mua tuossa tuolla oven takana. Mutta sitten, kun jos en mä tulekaan yksin, että mun seurannassa on joku muu, niin sitten se on piilossa. Ja siis niin kuin muut ihmiset on ihan, siis ei käy. No, mun isä on täällä joskus. Mun isä se ei kauheasti enää oikeastaan niin kuin silleen kime piiloo, että iska ei ole niin aika tuttu sille. Mutta et muuten niin kuin, muistan kun mulla oli vietin synttärit silloin viime vuonna. Niin, ei kun mä oon asunut melkein 2,5 vuotta täällä. Hyvin kauhean, enkä 1,5 vuotta. No mä oon ohi. Tosiaan, 2019.
Nyt on 2021 on nyt. Niin se on tulee 2,5 vuotta. Eli 1,5 vuotta sitten minä vietin synttäreitä täällä. Niin nuppuhan siis oli piilossa melkein koko sen ajan, kun täällä oli vieraita. Et sit se vähän niinku tuli esille joku, sitten kun vieraat lähti. Mutta joo, semmonen on nuppu. On ihana. Mä voin vaikka joskus tehdä jonkun nuppuvideon, jos teitä kiinnostaa. Vähän käyttää mun kissasta enemmän. Mut joo, eli minä olen eläinrakas ihminen, minä tykkään eläimistä ja minä nyt valitsin itselleni kissan, koska kissat on vaan niin kivoja. Koiratkin on kivoja, mä tykkään koirasta. Ei oo väliä. Ja sitten mietin joskus, että mä hankkisin koiran, mutta tää mikä tahansa, niin muahan ei sitten saa pihalle tietyn sään, niin kuin minähän ei sitten mene. Niin kissa on siitä sanotusti helpompi, koska kissaa ei tarvitse viedä ulos. Jep. Mutta kaikki eläimet on ihania. Sen jälkeen kun mä oon saanut itselleni kissan, niin mä oon tykännyt kaikista eläimistä. Eläimet on kivoja. Ihania. Ja sitten mitäs muuta. No totta kai mun elämääni kuuluu paljon ystäviä ja sukulaisia, jotka on tosi tärkeitä. Ja sitten tietenkin sisarukset ja isä on mulle tosi tärkeitä ihmisiä mun elämässäni. Ja sitten sisarusten lapset. Mä oon siis 6 kertaa täti. Ja mun sisarusten lapset on mulle todella tärkeitä. Ja mä oon muuten päättänyt, että mä en aio kuvata ketään alaikäistä tänne YouTube-videolle. Ja tietenkään ketään, joka ei halua, että mä kuvaan. Eli te ette tule näkemään mun sisaruksia ja sisarusten lapsia ja isää ollenkaan näillä videoilla. Ehkä joitakin ystäviä, jos se siihen suostuu. Mut joo, enimmäkseen mulla. Sori! Ja sitten sitten se, kun puhutaan tässä, että mikä on mulle niin kun, mitä on mulle kauhean rakas juttu tälleen näin, niin sitten ei nyt siirrytään vähän niin kuin asiaan. Eli musiikki on mulle aivan todella tärkeä asia. Mä tykkään musiikista ihan hirveästi. Musiikki on ihanaa. Musiikki tuo mulle semmoista kivaa oloa. Sitten jos mulla on paha olla, niin mä kuuntelen musiikkia. Tai mä ärsyttää joku asia, mä kuuntelen musiikkia. Tai mä jopa laulan, kun mä oikein ärsyttää joku asia, ottaa vähän aivoon. Niin mä kuuntelen musaa tai mä laulan. Tai muuten vaan sit huudan täällä kämpissä. Siis mä tykkään niinku laulaa ja mä tykkään tanssia ja sit mä tykkään niinku kuunnella musiikkia. Että musiikki on mun intohimo. Mä tykkään ihan hirveästi musiikista. Mä tuun kyllä muuten joskus laulamaan yhden mun oman biisin teille tällä kanavalla, mutta se ei ole vielä ihan ajankohtainen. Tuun laulamaan, mutta en vielä uskalla sanoa, koska on vähän tämmösiä säästysjuttuja tässä vielä. Yksi työkaverini kyllä sitten lupasi minua auttaa tässä asiassa. Yes. Ja joo. Tai noinhan minun siis auttaa vähän siinä, että saisi jonkun säästyksen siihen mukaan. Tällaista. Ja niin. Sit mä oon vähän tämmönen höpsö ja nolaan itteeni välillä ja sanon mitä sattuu suusta, niin en ehkä aina ihan ajattele mitä suusta tulee. Mun suusta tulee hassuja juttuja ja sitten kaikki vanhoja nauraa mulle, vaikka mun yksi kaveri on sanonut mulle, että ei mä naurata sulle, vaan me nauretaan sun kanssa. Juu, ei todellakaan mene läpi se lause, hehehehe, niin varmaan joo. Ja mä oon vähän tämmönen Tinkerbell. Mie Mut joo, tämmönen mä oon. Mitähän muuta? Sitten mulla on semmosia tulevaisuuden suunnitelmia. Tai semmoisia haaveita. Ja koska mähän olen aina halunnut laulajaksi ja se nyt ei ole sitten toteutunut. Ja tuskin tulee toteutumaan, mutta mulla on ollut aina semmoinen haave tässä lähivuosina, että olisi vähän kivaa oikeasti tavata ihmisiä, niin kuin näitä niin kuin idoleita. Vaikka sanotaan, että idoleitaan ei kannata ikinä tavata, koska sit sä voit joutua pettymään. Mä voin ottaa oikeesti sen riskin. Ja musta olisi tosi kiva tavata mun idoleita livenä. Jutella niitten kanssa. Mä oon yhtä artistia, mä en kauheasti...
No aluksi mä silloin tikkasin sitä, mutta sitten yhden videon perusteella mä olisin, että joo, ei kiitos. Sitten mä en oikein silleen hirveästi tikannut siitä. Ja sitten mä kävin mun yhden kaverin kanssa katsoa sen esiintymistä. Ja tota, sitten sen esiintymisen jälkeen, kun me mentiin ulos siihen baarille, niin sitten tota mun kaveri oli se, että uskallanko nyt mennä pyytää niin himmarilta tai niin kuin, että mä ottais kuva. Sitten sanoi, joo, meet nyt vaan sinne niin ja kysyt vaan tälleen näin. Sitten se meni sinne, niin tämä artisti puhui niin ihanasti ja nätisti oikeasti meille. Siis oli silleen, että voidaan ottaa kuva. Sitten, joo, totta kai te voitte ottaa kuva. Tälleen, no siis se oli aivan ihana oikeasti. Se käyttäytyi tosi ihanasti. En mä sitten tiedä, että oliko se sen jälkeen, että voi vitsi taas näitä kuvia. Mutta bla bla kuitenkin. Mutta siis tosi ihanasti käyttäytyi. Kyllä mä uskon, että varmaan suurin osa artisteista varmaan sen takia, jos käyttäytyy, koska niiden täytyy käyttäytyä nätisti. Mutta siis en tiedä, kuinka moni artisti käyttäytyy sit niin kuin aidosti nätisti, ystävällisesti niin kuin faneilleen tai siis ihmisille ylipäätään. Totta kai kaikilla on huono päivä ja saattaa joskus jopa sanoa vähän äkäisesti, mutta tota, koska ainakin on ihmisiä kuitenkin. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että yksi artisti oli kyllä aivan niin kuin siis käyttäyty aivan ihanasti ja siis pointsit tällä ihmisellä. Mut joo. Ja tota, mut semmonen olisi oikeesti yksi mun haave. Mä haluaisin oikeesti haastatella mun idoleita tai ne artistit tai ihan tahansa kuka, mitä mä ihailen tai tykkään tai tykkään seurata tai jotain muuta vastaavaa. Niin mähän olisin ihan oikeesti jutellut niiden ihmisten kanssa. Et miten ne, minkälaisia ne oikeesti on? Mä en tiedä, mitä siihen vaaditaan, että mä voisin niin tehdä, mutta se olisi oikeasti todella upeata. Se on vaan valitettava tosiasia, että niitä ulkomaalaisia idoleita on, että niitä mä varmaan kaisin sit pysty, mutta en tiedä. Mutta tota, mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä, että mä voin oikeasti haastatella tota, niitä ihmisiä, joita mä ihailen, joita en ole nähnyt livenä. Mut se olisi kyllä oikeasti tosi huikeeta. Se olisi niinku aivan ihanaa. Jep. Mut joo, tällaisia tulevaisuuden suunnitelmia mulla on. Katsotaan nyt, toteutuuko ne vai eikö toteudu. Totta kai se olisi tosi ihanaa, että ne toteutuisi. Mutta elämästä ei ikinä tiedä. Kaikilla on tarkoituksensa. Ja katsotaan, miten siinä käy. Mut joo. Mut hei, viikonloppuna mun piti on itse asiassa mun toisessa vaatteessa kiinni, mä en nyt mene hakeen sitä. Mutta että siis syöpäsäätiö merkkaa mulle tosi paljon ja roosanauhapäivä on mulle tosi tärkeä, koska mä olin menettänyt yhden tärkeän henkilön syöpään. Ja sitten tota, eilen oli mielenterveyspäivä ja sekin koskee mua tosi paljon. Ja tota niin, mä en tiedä, onko tää nyt mitenkään liittyvää mielenterveyteen, mutta siis mun mielestä on. Silloin kun mä olin joku alle 18-vuotias, niin mä koin pelkoja. Mä pelkäsin hirveästi kaikkia asioita. Ja varsinkin sitä, että mä täytän 18, että pitääks mun olla jotenkin aikuinen tai jotain. Ja tota se oli jotenkin vähän pelottavaa. Sitten mua pelotti kulkea niin kuin kaduilla. Kun mä kuljin kadulla, mä kattelin vaan aina alaspäin. Että mulla oli vähän semmoisia tiettyjä pelkoja. Ja sitten mä sanoin mun äitille, että niin mun äiti sanoi, että, no, että sun kyllä oikeesti pitäisi niin kuin mennä tonne niin kuin psykologille tai psykiatrille, että se tekisi sua hyvää. Tai sen on noin sanonut, mutta siis kuitenkin. Sitten kun mä menin sinne ja mä juttelin sen ammattilaisen kanssa, niin siis mun olo helpotti ihan hirveästi. Siis se oli aivan niin kuin upeata. Siis oikeasti suosittelen oikeasti kaikille ihmisille. Että niin kuin kyllä se auttaa, kun sinne menee juttelemaan. Mä tiedän, että se ei ole ehkä maailman niin kuin helpoin askel mennä hakeen apua ja näin. Tai mennä juttelemaan, mutta tota, mun tapauksessa asia oli aika semmoinen pinnalla, aika semmoinen aika kevyt kuitenkin toi mun asia. Että mä pääsin kuitenkin aika nopeeta siitä mun peloista, kun mä menin aika silleen. Mä uskalsin sit äitille sanoa, mähän itkin mun äidille sitä, että mua pelottaa äitiä hirveästi. Ja sitten kun mä pääsin sinne psykologille, psykiatrille, mikä tää oli, niin sit mä pääsin mun peloista yli. Ja nyt jos mulla on jotain pelkoja, niin mä vaan kohtaan ne mun edessä, että tota, esimerkiksi lentokoneella menen. Olen mennyt lentokoneeseen, vaikka minua on pelottanut hirveästi mennä lentokoneeseen, mutta minä olen mennyt. Ja kun mähän siis en voi sietää korkeita paikkoja, ja,
Niin tota, kun mä menen, meidänkin on mennyt ton, mikä tää nyt on, toi semmonen rata, kun kävellään. Mä en muista oikeesti sitä enää, ihan se on joku semmonen. Oot kuitenkin tosi korkealla, niin mä oon oikeesti niinku voittanut mun pelkoja aika paljon. Että pelkoja kohti pitää välillä oikeesti mennä ja vaan niinku kohdata ne. Mut mä oon eniten pelottaa olla lentokoneessa silloin, kun mä tietäisin, että alla ei ole mitään muuta kuin vettä. Jos sä vettä oikeastikin jonnekin Amerikkaan, niin siellä alla suurin osa matkasta on sitten, että siellä ei ole mitään muuta kuin sitä vettä. Mut se olisi, mä tiedän, että jos mä olisin joskus pääsisin, mun unelma on päästä siis New Yorkiin joskus. Mä olisin joskus mennä New Yorkiin. Niin tota, jos mä joskus tota sinne pääsen, niin mä tuun olemaan varmaan sen aika pitkäkin matkan siitä, aika moni just. Mut kuitenkin semmoista. No eipä mulla muuta sitten. Eikä siinä muuta. Tää oli tämmönen video tällä kertaa, tämmönen höpöttelyvideo minusta itsestäni. Tosi kiva, kun sä katsoit mun videon. Jos sä tykkäsit tästä, niin pistäpä thumbs up. Mua kohta rupee yskittää, mut mun tuli kurkussa vähän kuivalta. Täälläkään ihmetelkä, mun ääni rupee vähän olemaan niinku aika huono, pitääks mun tulla vähän lähemmäksi. Ja tota, jos et ole käynyt subscribeaamassa mun kanavaa, niin käypäs tekemässä sillä, käy tilaamassa mun kanavani. Ja sitten muistakaa, että siellä Instagramin puolella miukumalkokeijujutut on mun tilini. Ja tota, sinne voi käydä pistämässä viestejä ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta joo, ei vaan muuta tällä kertaa. Ja tässä oli tällainen video tällä kertaa. Ja me näemme seuraavalla kerralla.